Huomenta päivää. Mitä tiedät? Ehkäitäs. Mikä toi ihmepelle äsken tossa oli, kun ammuskeli tai yritti ampua teitä? Ja ne yritti väijyttää teitä vissiin, kato tonne sille ja sit ne ampuu sitä meidän jätkeen. Vähän ammuttiin niin. Meillä kävi taas hieno bugi tossa, vittu yksi kuorma-auto räjähti johonkin saatanan kiveen tai en tiedä mihin se räjähti. Ja et sellaista. Aika paska tuuri. Ei oo ihan ensimmäinen. Eka kerta. Joo, noi on vähän tollasia. Alto on vähän tollanen, älkää siitä välittääkin. Onks te kokonaan suomalainen porukka vai sekalaista? Ei, meillähän kokonaan suomalainen. Ja vitus Martti teillä. Mitäs sä sanoit? Mikä vitus Martti teillä? Tuommoinen saatana lastenauto. Toi on hieno vittu tommonen. Mikä toi on? Onks toi on Smartti? Mitäs? Tehdään. Mitäs mä kysyä, että haluuks ne ampua meidät vai mitä ne haluu tehdä? Mä noit kysyä. Menittekö saman tien ampuu vai kohta? Joo, nyt kun me klearattiin teille toi reitti tonne traderille, niin me haluttais tästä tällainen pieni 150 tonnin tullimaksu. 150 tonnia. Jaa. Joo, Kenet... jäsenin voitolle kumminkin tosta vielä, kun myytti noit imant. Aika huonot hinnat on nyt tällä hetkellä, mutta sovitaan sitten vaikka 100 tonnia. Ei! Jyy! Voitko toistaa, kun kaverit huutaa tossa siinä? Eikö mikä onkaan teistä? 100 tonnia kuulostaa näillä hinnoilla paljon paremmalta. Ja pikkusen voi antaa anteeksi, me räjätettiin kumminkin yksi auto ilmaan. Voidaan tiputtaa tuonne 125, mutta siitä ei kyllä oikein alemmas enää. Vittu mikä sen verran luoteja kulu tossa, että pitää jollakin sekin kattaa. Sä oot oikein huutokauppa keisari säätänä. Siis jotenkin tässä pitää itekin tää elanto saada. Käteistä, ei varmaan. Ei saa se kai suoraan annettua. Vai saaks se? Saaks muuta suoraan annettua vai tarviiks? Saaks suoraan annettua vai tarviiks käydä automaatin kautta? User joined your channel. No ei teillä varmaan niin paljon mukana vai onko? No eihän meillä oo koskaan rahaa mukana. No se. No tossa checkpointilla on kyllä automaatti, että siinä voidaan poikita. Käydään sitä kautta. Mennään sinne. Vittu mitä pelleä. Saatana. Missä lähit tuo checkpointti? Toisaalta tää nyt menee silleen sääntöjen mukaan vähän sen tällä kertaa. Ja itse asiassa vittu me jättiin, mä ois voitu jo aina lähteä menee tosta, ne ees vittu saanut meitä koskaan kiinni. Niin ois.